perustettiin 10.10.1995 Pöytyällä Riihikoskella virastotalon yläkerrassa. Pöytyän teatteri oli perustamassa minä, Jukka Huhtala, sitten oli Tarja Salo, Kalle Salo, Riitta Rouhiainen, Taina Myllynen, Anne Räihä, Topi Miinalainen. Ensimmäisen näytelmän nimi oli Kätkäläinen. Kätkäläinen näyteltiin tuossa Pöytyä Reppuniemessä. Pöytyän teatterin toiminta on vuodesta 1995 kehittynyt oikeastaan positiivisesti vuosi vuodelta. Ehkä isoin sellainen katsojamääräinen loikka tehtiin sitten vuonna 2010, kun siirryttiin tekemään musiikkinäytelmiä. Joskus teki toisinaan, sitten taas ei. Joskus teki toisinaan, sitten taas ei. Joskus mä teen ja toisinaan taas ei. Se toi sitten Pöytyän teatterille omanlaista menestystä ja mainetta. Pöytyän teatterihan voitti paras näytelmäkilpailun vuonna 2003 Lapualla näytelmällään Ulvoa Mylleri, joka oli ehkä epävirallisesti Pöytyän teatterin ensimmäinen musiikkinäytelmä. Mitä haasteita sitten on vuosien saatossa tullut, niin Pöytyän teatterin harrastajamäärä on tietenkin kasvanut vuosien saatossa ja katsojamäärä. Se tarkoittaa myös sitten tekevälle organisaatiolle enemmän töitä järjestelmistä organisoitia. Eli isommat harrastajamäärät ja katsojamäärät vaativat enemmän taustatyötä, mitä silloin alkuvuosina oli. Pöytyän teatterin toiminta tällä hetkellä on hyvin aktiivista. Pöytyän teatteri tuottaa vuosittain musiikkinäytelmän kesäteatterimuodossa. Sekä lisäksi meillä on tietysti aktiivista harrastetoimintaa myös näytöskauden ulkopuolella. Teatteri kannattaa tulla katsomaan ammattimaisesti tehtyä harrastajateatteria sekä tietenkin nauttimaan vehreästä Aurajoki-maisemasta ja hienosta Reppuniemen ulkomuseoalueesta.